tuossa kappaleessa kuulostaa noin korkeat äänet niin ihan siltä, kun joku tämän viini poreilisi. Onko se nimenomaan tämän kavan tällainen, joka on espanjalainen kuohuviini, niin sitäkö sä haet siinä? Muun muassa sellainen elementti sieltä löytyy, eli ajatuksena, että kaikki viinistä löytyvät elementit niin kuin pystyy tuottamaan materiaalia tähän sävellykseen. Teillä on tosiaan tällainen tasting-konsertti, jossa on ideana, että yleisö voi maistella viiniä ja te sit tuotte sen niin kuin musiikiksi tämän kyseisen viinin. Niin mitä muuta sä voit kertoa tästä? Tämmöinen yksi viinitilavisiitti voi pitää sisällä vaikka 10 viinin tastingin. Niin silloin mä jokaisesta viinistä kirjoitan semmoisen pienen musiikillisen profiilin. Siinä voi olla niin kuin tämmöinen yleinen muoto, miten se viini tuoksuna syttyy, hiipuu pois, onko se jyrkkä vai ei. Täällä on varmaan muutama sata viiniä merkittynä ja varmaan kohta pitää ostaa uusi viikko, koska tämä alkaa olla täynnä. Te tosiaan Matthew Kinnardin kanssa näitä, haette näitä sopivia viinejä, mistä sit musiikkia tuottaa. Joo, kyllä. Matthew on minun pitkäaikainen ystävä. Hän on niin kuin tämmöinen viinialan asiantuntija ja viinialan maisteriksi kouluttautunut. Hänellä oli semmoinen ajatus, että kannattaa kehittää tämmöinen oma viinisanasto, kun mä kovasti kyselin, että minkälaisella sanoilla tätä viiniä pitää kuvata ja näin edespäin, niin Matthew sanoi, että älä mieti niitä sanoja niin paljon, että pääsi, että kirjoitat jokaista viinistä jotain, kehität vaikka oman sanaston. Ja sitten hänellä tuli se ajatus, että niin, kun sä olet pianisti ja säveltäjä, niin entä jos sä käytät musiikillisia termejä, crescendo, diminuendo, kiihtyvä ja niin edespäin. Ja sitä kehitettiin vielä eteenpäin, että entä voisiko niitä jopa ihan nuoteilla, melodioilla kuvailla niitä viinejä, ja tästä se sitten lähti. Ollaan edelleen kavassa, vuosikerta kavaa, ja mennään aina vuoteen 2004 asti. Ja tämän sävellyksen taustaan liittyy myös se hetki, kun me maisteltiin tätä viiniä siellä viinitilalla, tämän kavatuottajan kavakellarissa, että ne siellä useammankin vuoden kypsyy. Ja siinä tunnelmassa sitten syntyi tämän sävellyksen nämä motiivit ja se musiikillinen profiili. Eli tästä löytyy myös sitä tunnelmaa, mikä siellä paikan päällä oli. Sä puhuit aikaisemmin tuosta, että eri vuosikertojen välillä korostuu myös se ajan kulu, niin kertooko nämä sun mielestä enemmän viineistä vai elämästä yleensä nämä kappaleet? Kyllä ne viinit ja niin kuin ihan konkreettisesti niiden viinien eri elementeistä tulevat musiikilliset ideat on niin kuin kärjessä. Minun mielestä niin kuin viini monesti vertauskuvallisestikin hyvin niin kuin kertoo, siinä on monia yhtymäkohtia elämään, siinä on se aika nimenomaan vahvasti esillä. Suomen alkoholipolitiikka on puhuttanut viime aikoina paljon. Miten hyvin sä pystyt seuraamaan Ranskasta käsin keskustelua? Olen kyllä seurannut hieman. Että ootko enemmän sääntelyn vai vapauttamisen kannalla? No, tähän voin sanoa sen, että kun olen niin kuin elänyt sekä maassa, jossa on tosi säädeltyä alkoholin saanti ja sitten maassa, jossa se on vapaampaa. Ja tavallaan ei se niin kuin elämän onnellisuus siitä millään tavalla muutu, että ihan laadukasta elämää pystyy viettämään niin Suomessa kuin Ranskassakin. Mutta ehkä kuitenkin olen sen vapaamman kannalla siinä mielessä, että jotenkin on kuitenkin vaikea ymmärtää tämmöistä niin kuin kontrolloinnin tarvetta. Tavallaan ehkä tulee sitten semmoinen olo, että onko tässä semmoinen asetelma, että jotenkin meitä pitää niin kuin holhota. Joo. Kaipaat sä ikinä, kun sä käyt Suomessa, niin että sen viinipullon voisi ostaa ruokakaupasta? Sellaisia tilanteita tulee. Monesti toki alko löytyy ruoka
kaupan läheisyydestä, mutta ei kuitenkaan kaikkien ruokakauppojen, että monesti ihan ajallisista syistä olet ruokaostoksilla, tiedät täsmälleen, minkä viini haluaisit siihen ottaa mukaan, niin se aiheuttaa ylimääräistä vaivaa monesti sitten yksinkertaisesti. Just Viini Expo-messuilla järjestettiin teidän tämä tasting-konsertti. Mitäs seuraavaksi? Göteborgin Gamle Stan Jazz-festivaalille on tällä hetkellä suunnitteilla, että olisi huhtikuun lopussa ihan viimeinen päivä tämä tulossa osaksi. He olisivat tosi innoissaan, jos vaan löytyy sopiva paikka. Ruotsissakin on vähän samantyyppiset ongelmat kuin Suomessa, että siihen tarvitsee sen alkoholitarjoulun vuoksi sitten niin kuin löytyä se oikea yhteistyökumppani, eli joku ravintola, joka sitten tämän ottaa. Ranskassa yhdellä festivaalilla tulen esittämään siellä sitten punaviineistä sävellän, että se on sitten alkukesän sävellysprojekti ihan. Onko näistä tasting konserteista tulossa levyä jossain välissä? Kyllä on ajatuksena tehdä levy, että sit siinä vaiheessa kun on yksi punaviini, yksi valkoviini ja yksi kuohuviini sävellys kokonaisuuksina valmiit, niin ajattelin, että laitan ne sitten levylle.